Silloin pitkästä aikaa HPK:lle vierasvoittaja täydet 3 pistettä Ässien kotikaukalosta. Sillä samalla ratkaisi myös sitten puoliväliä paikka, eli 6 joukossa vähintään HPK. Mitä ajatuksia herätti? No hyvät fiilikset tietysti, että enpä itse asiassa peliä oikeastaan miettinytkään sitä, että se ollaan niinku varmistunut. Mutta hyvä sekin, että se varmistui. Oli kyllä kova taistelupeli meiltä, että ei tullut helpolla tähän 3 pistettä. Ässä tiski siinä 3. erässä tosi kovaa päälle ja saikin sen tasoituksen, mutta sitten Manniselle tuli sieltä kotijoukkueen paidasta aika hyvä syöttö, miltä tuntui, kun kiekko meni maaliin. No hyvältähän tietysti, että tuossa vaiheessa kun saat johtomaalin, niin se on ihan hyvä paikka. Ja kyllä joo, Ässä tuli tosiaan tosi kova ja oliko tämä toisen erässä oltiin jo vähän hankaluuksissa siinä, mutta puolustettiin hyvin. Tässä on vielä 3 ottelua jäljellä runkosarjaa. Mitä asioita HPK niissä hakee? No kyllä mun mielestä meidän kannattaa just kehittää tämä peli vaan. Ja just kaikki eri osa-alueet siinä meidän pelissä, erikoistrategiat sun muut. Niin kuin pelataan ihan niin kuin normaalisti, valmistaudutaan sitten niihin koviin kunnon peleihin. Teillä puhuttu tänään noin kentällä niin aika kokeneita pelaajia, mutta hyvin silti pelattu. Joo, kyllä, että nuoret kyllä kun pääsee tullut sisään tänä vuonna pelaamaan, niin pelaa kyllä tosi kypsästi. Ja tietysti kyllähän se auttaa, kun kokeneekin tulee taas takas, niin heillä on se oma kokemus. Niin, mutta hyvin nuoretkin on selviytynyt. Miltä tuntui pelata, kun oli taas aika hyvin tätä hämeenlinnalaista kannattajakuntoakin paikalla? No hienolta se tuntuu, kun on väkeä. Ja oli mukava muutenkin tänään, kun oli melkein mökki täynnä, niin se on aina kiva. Hyvä, kiitos paljon. Sitten.